Tervetuloa jälleen kerran videosäkin pariin ja unboxauksen ihmeelliseen ja hurmaavan hienoon maailmaan. Tässä meinään on taas boksia. Oi. Siinä on Digitan teipillä vuorattu paketti ja se tarkoittaa ainoastaan sitä, että se on tullut tuolta Tervolan suunnasta. Oi. Mutta sitä ennen mulla on tässä tämmönen vähän pienempi paketti, joten eiköhän mennä se avaamaan nyt heti sitten alkupaloiksi. Joo, mitäs teillä muuten kuuluu? Ootteko te saanut mitään hyviä paketteja sitten sinne? Ja jos ootte, niin mitähän siellä sitten oli siellä paketeissa? Voitte kertoa mulle tuossa kommenteissa. Ja sitten tietysti näin alkuun pitää sanoa, että jos et ole vielä kanavaa tilannut, niin teehän minulle palvelus ja tee minut iloiseksi. Pistä kanava tilaukseen. Koska sitten kun tulee 3000 tilaajaa täyteen, niin silloinhan alkaa Star Wars-hommat. Star Wars-spetsiaaliviikko, mutta ei mennä siihen nyt sen enempää, vaan nyt mennään ensimmäiseen unboxauspakettiin, mikä on tämmönen kuin yllätystukikohta, VHS-video. Yllätystukikohta, hän oli vankina kahden supervallan välillä. Henki jääminen oli kiinni kyvystä pettää vihollista. The Delos Adventure, tämmönen vuodelta 85. En yhtään tiedä, mistä tässä on kyllä kyse, mutta kansi ainakin lupaa hyvää ja tässä näyttelee Kurtwood Smith, eli kaikkihan tietää, että se on toi Guns. Come on, Sal. Tigers are playing tonight, and I never miss a game. Eli Robocopista toi Clarence Boddicker ja Seventiissousta, kaikki sen tyypin tietää, hieno näyttelijä. Ja toi muija on kanssa tuttu tosta kannesta, en tiedä näytteleekö hän itse filmissä, mutta toivottavasti. Semmonen, ja tämmöstä Transworld-julkaisua mulla ei ollutkaan, ja mä en oo ikinä kyllä nähnytkään, että oli pakko tämmönen hommata. Ja tosiaan, niin näyttää hyvältä kyllä. Tämmönen kylmän sodan seikkailuelokuva sitten, 80-luvulta. Sitten Digitan pakettiin täällä oli, mä avasin jotain sen takia, ettei mun tarvi käyttää helvetisti aikaa tätä videokuvaa, tässä nyt tätä mitä helvettiä täällä on! No niin! Ai että, tässä oli tää Evox Adventure. Tätä on hyvin harvinainen kasetti ja tämä pyysin Mikalta lainaan Tervolaan, koska kaikkihan sen tietää, että sitten kun 3000 tulee täyteen kanavalla, niin silloin tulee Star Wars Special ja tää multa puuttu. Tämä skannailee ja digitoi ja aion sitten kärsien katsella tämän sitten, kun se 3000 täyttyy ja varmaankin kerron tästä sitten jotain tarkemmin tästä Evox The Battle for Endor. Joku Evox-tietäjä voi ehkä sieltä kertoa, että onko tämä niinku jatko-osa Evokeille vai siis onko tämä esiosa, koska näitähän Evox Adventureita on 2. Se toinen mulla jo olikin, mutta ei ole. Ja tämä on hyvin harvinainen. Mutta tämä oli siis laina, älkää innostuko liikaa. Tämä on myös laina. Mauna Loan viimeinen tehtävä, helvetin harvinainen filmi, Kill the Golden Goose, eli tämmönen Nikke Sound City, tämmönen karate-kuva. Mulla on tää saksalainen DVD löytyy tästä. Mä en nyt tiedä sitten, oliks tää kauhean hyvä filmi, mutta anyway, tämmönen nyt on sitten. Ja siis en oo ikinä tätäkään nähnyt, että hieno kasetti kyllä. Ja nää on näitä ekoja. Tää on tätä samaa Nikke Sound City-sarjaa, kun tässä on tämmönen Koston enkeli. Niin samaa sarjaa näyttää siis olevan kyllä tämä, eli samanlaiset kylkihommat sitten. Mä tarvitsen tän itse pitää kyllä tän Maunalo. En mä varmaan lähetä sitä Mikalle takaisin. Sillä on niin paljon filmejä, ettei se varmaan edes huomaa, että jos en mä lähetä sitä takaisin. Vai mitä ootte mieltä? Mutta siinä oli lainafilmit. Nämä muut sitten on tullut ihan omaksi. X:llä kirjoitetaan omaksi. Ja nyt aletaan tästä käymään sitten omaksi hyllyä läpi. Joyride. En mä edes muista, että mä olisin tämmösen halunnut. Onks tää joku lahjafilmi? Joyride. Star Video. Kyllä, nyt mä muistan jotain. En mä tiedä. En mä tiedä. Oliks tää Star Video filmi? Joo, on tää näköjään Star Video. Tossa ei vaan jostain syystä ole Star Video -logoa, mutta semmonen Joyride. Ja hei, tässä oli näköjään jo, no ei mitään. Joyride. Hyvä. Sitten Star Videosta puheen olla, niin Rakkauden XYZ. Tää on pitkään olla mulla haussa ja kyseessä on Betamax-kasetti sitten. Tää Rakkauden XYZ. Ruotsalaista erotiikkaa, jos en väärin nyt muista sitten jo. Tässä ei, onks tässä...
Jota, rakkauden tekijöiden kolmas osa. Niin, näitä oli kolme näitä. Se oli rakkauden kieli ja sitten rakkauden joku muu. Ja sitten oli tää kolmas osa, tää Xyz. Rakkauden tekijöiden kolmas osa. Vittu, kun on satanan mustalla tekstillä tumma sininen tausta. Ei meinaa millään erottaa tätä tekstiä. Ennennäkemättömän rohkea K18, sen verran mä saan se selvää. Mutta noin oli niitä ruotsalaisia erottisia dokumentteja. Muistatte varmaan, että taksikuskilla, mun mielestä oliko se ensimmäinen rakkauden kieli, mitä taksikuskassa sitten toi Bobby De Niro vielä vie sitten katsomaan Sybil Shepherdin siinä ikimuistettavassa kohtauksessa. Ja neiti ei kauheasti innostu tästä rakkauden kieli -elokuvasta. Jes, oliks tässä Star-video lisää? Ei kai ollut, mutta sitten tässä Ronsonia! Rontosaurus keskipäivästä kolmeen, from noon till three. Kaikki muistat, että mulla oli tää jo. Mutta se, mikä mulla on, niin on paskassa kunnossa. Mutta tääkin on Akvan Kermany-kasetti, mutta tämän pitäis kuulemma toimia. Tää on niitä harvinaisia Bronsonin filmejä, mitä se on tehnyt niinku, tämä on niinku komedia-elokuva Jill Irelandin kanssa, näyttelee, että ei nyt Bronsonin mitenkään parhaisimpia, mutta niinku ehdottomasti niinku siis kuriositeettina kyllä ihan must kaikille Bronsonin ystäville. Siinä oli Warner Home Video ja ei kauhean yleinen kyllä toika. Ja Warner Home videosta puheen ollen, täällä on mulla raakaa peliä. Oi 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 Raakaa peliä, Charles Bronsonin Mr. Majestic. Oliks tää se, missä se on meloonifarmari? Hän ei halunnut olla sankari, mutta liika on aina liikaa. Kun Vince Majestic pääsee vauhtiin, putoilevat päät. Charles Bronson esittää Mr. Majestic, koloradolaista meloniviljelijä. Kyllä, tää oli se. Hän jää kahden tulen väliin, kun häikelemätön ammattiyhdistysvärvärit ryhtyvät organisoimaan meksikolaisia siirtotyöläisiä. Bronson iskee takaisin tunnetulla tyylillään kumppanin TV-saista Hick Chapparol tuttu kaunotar Linda Crystal sekä tietysti kaksipiippuinen haulikko. Se on kovaa tavaraa. DVD löytyy, mutta tätä ei nyt vielä ollut tätä VHS-julkaisua. Kumma kyllä, mutta Ethan! Ai, Bronsonista puhunnilla! Ai, tää on väkivallan vihollinen numero uno! Leikattu pas, mitä saakeli, ja niin täällä oli väärä kasetti, mutta ei se mitään, koska tästähän mä olin kiinnostunut vain kansista tässä kohtaa. Täällä on näköjään, joo, täällä oli siis, juu, täällä oli joku tämmönen Grey Eagle oli sisällä, mutta siis puhutaan nyt ensin näistä kansipapereista, eli mulla oli tää väkivallan vihollinen, mikä on näköjään ihan just selän takana sattumalta, niin tää oli siis tää mun oma kappale, tää on ihan kämäsellä tämmöisellä kopiokannella. Mä en tiedä, Mika kuulemma halus nää, mutta en mä tiedä, nää on ihan tämmöset niinku tiedätkö printerillä tulostetut kannet. En mä tiedä, onks niistä mitään iloa. Mutta nyt kiitoksia Tervolaan, nyt tänne tulee ihan aidat kannet sitten Ronsonin sisälle sitten, joo. Leffa, joka ei tietenkään esittelyä kaipaa, mutta tästä olisi kyllä eri kiva löytää nämä R-videon nämä punakantiset tästä ja siitä jatko-osasta. Ei, että se olisi kyllä hienoa. Mikäs tässä sitten? Aloitaas tätä Espoon OVC-vision suora sitten tässä. Eli kaikkihan muistaa vähän aika sitten, mulla oli OVC-videovision live-lähetys. Ja mähän sivusin tässä sitten tätä Espoon OVC-videovisionia, mikä sen riidan jäljiltä tuli sitten vuonna 85, tää Espoon OVC-videovision. Nääkin on siis aika harvinaisia kasetteja, nää espoolaiset OVC:t, mutta mä en tiedä, onko näissä kauheasti semmosia kauhean haluttuja kasetteja. Kyllä tässä pari tulee, koska minä nimenomaan halusin näitä, koska Mika sattui saamaan näitä ylimääräisen määrän, niin meikäläinen sitten bongas näitä. Ja täältähän alkaa tippua, niin sitten OVC Videovision. Siinä on Lukio Fulki, toi Franco Neron tähdittämä, George Hiltonin tähdittämä Colt-konsertti. Mikäs tää alkuperäinen nimi oli? Colt-konsert oli. Eli siinä on Espoo OVC Videovision julkaisu. Tämähän on julkaistu myös Nikke Sound-sityn labelinä, mutta tässä nyt on tää eri versiona sitten tää OVC-laisena, että niin kun se on kyllä klassikko tavaraa, toi Lucio Fulcin veste, että kaikkihan ne pitää olla, eikös juu. Kaupunkikauhun vallassa, Jack Palance-filmi, 70-luvun tämmönen
rikoselokuva. Joskus taidan olla katsonut tämän ja muistaakseni tämä oli ihan ok. Mutta Espoon OVC Video Vision, ja siinä on taas sitten. Ja sitten on tää, mikä multa lähtikin kerran, mutta nyt se on takaisin. Ai vittu, Bronsonia taas! Albatrossin vangit! Nyt on Espoon OVC Video Vision. Mulla taisi olla se Nikke Sound sitten, mutta kyllä mä sanoisin, että nämä on varmaan ihan yhtä harvinaisia kyllä nämä kaksi Eli tää Jules Verne-elokuva. Ja tässä on ensimmäisiä Bronsonin roolisuorituksia. Bronsonilla ei järin iso roolisuoritus oo tässä, mutta tää on enemmänkin tää Vincent Pricein show sitten tämä elokuva. Onks joku nähnyt tätä? Tää on oikeesti ihan hyvä. Hyvä fantasy action filmi. Sitten on tämmönen Salainen tehtävä, Peter Fonda. Eli tää on tää Future World, eli Westworldin jatko-osa. Ja nyt siellä varmaan joku ihmettelee, mitä ihmettä Westworld, siis se HBO-sarja. No, mä sulle voin kertoa, että Westworld HBO-sarja perustuu Westworld-nimiseen 70-luvun science fiction thrilleriin. Ja tämä on sen jatko-osa. Eli, no, ei ole HBO tainnut tehdä Future Worldia, mutta kyllä se on sen verran niin kuin kaukana tästä lähdemateriaalista, että niin kuin, kyllähän se nyt on oikeastaan Future Worldia, se Westworldi sitten. Että. No, mutta tästä on kyllä sikakauan aikaa, kun mä oon viimeksi kattelut Westworldi. Eiku Future Worldi. Ja ei se nyt niin hyvä kuin Westworldi, mutta kuriositeetti, nää ihan hyvä kyllä, ihan hyvä. Mistäs mä sitten? Mikäs tässä on? Ei armoa, joo, tää on toi, tässä on muuten ton, tässä on toi, nää kannet on tosta, suoraan tosta, vittu, Death Dreamista, eli toi, joo, eli painajaisesta. Mutta mä en oikeastaan tiedä, Delta Factor, mikä tää nyt on sitten? Ei sano mitään, mutta tässä lukee Aito Miki Spilleni! Spillane, kovaksi keitytty ja vauhdikas. No, sen jää nähtäväksi sitten, mutta tämmöstä ei meikäläisellä ollut kyllä. Nyt kyllä tulee hirveä määrä OVC Videovision ja sitten takaisin hyllyyn. Ja Bud Spencer, eli lättäjalka. Peruslättäjalka. Tämähän oli leikattu se VTC-versio. Mä en tiedä, onko tää leikattu, tää lättäjalka. Mutta anyway, tosi paska filmi. Tai no, en mä tiedä. Ehkä mun tarvitsisi olla semmonen Bud Spencer -entusiasti, että mä osaisin paremmin arvostaa näitä, mutta lättäjalka on jokseenkin harvinainen Espoon OVC Videovision julkaisuna, ja siinä se nyt sitten on. Et niin, kuten sanottu, niin kaikki näistä on oikeastaan jokseenkin harvinaisia, nämä OVC Videovisiot, mukaan lukien Paholaisen saari, Burt Lancaster, Michael York ja Barbara Carrera. Eli 70-luvun uudelleen filmatisointi tästä Dr. Moron saarasta, josta sitten on tehnyt tämän surullisen kuuluisen remakein sitten toi, sanois nyt kuka tää on, tää, no se ohjaaja, se missä on Marlon Brando ja sitten toi Val Kilmer. Mähän nyt unohdin sen nimen, mutta ei takerrota siihen. Mutta muistaakseni ihan ok katsottava filmi, mutta ei nyt mitään silleen, että tarvitsisi kotio kirjoittaa kauheasti. The Pilot. Cliff Robertson, The Pilot. Varmaan ihan sikapaska. En ole nähnyt. No ei varmaan ihan sikapaska, mutta niin kuin siis sillä että semmoinen elokuva, mikä ei välttämättä meikäläistä kyllä kauheasti kiinnosta. Mike Hackman on taitava pidetty liikellinen lentäjä. Wow, that's interesting. Hän aloitti uransa ruiskustuslentäjänä ja aivan pikkupoikana ja kaipaa edelleen aina välillä vapaampaa elämää. Nykyisessä työssään hän tuntee olevansa kuin tilitoimistossa. Tuntee olevansa kuin toimistossa pilvien yläpuolella. Boring. Näissä on ihan sikana tekstiä näissä tuossa takakansissa, näissä Espoon Videovisionissa. Siellä on ollut semmoinen kauhea sanaseppo on ollut kirjoittelemassa näitä. Sitten on taas Nikke Sound City. Nikkeltä löytyy Hyökkäys merellä. Tästä on joku saksinen varmaan vähän tätä kansia. Tää on joku vanha sotaelokuvapisa, on starring Alan Ladd. Hyökkäys merellä on dramaattinen amerikkalainen sotaelokuva, jonka näyttäminen on hävittäjät toisen maailmansodan aikana Tyynellä valtamerenä. Joo, peruskama. Ja sitten meillä on Robert the Exterminator Gintu, the Alchemist, perkele,
eräänä pimeänä yönä vuonna 1871 tapahtuu synkässä metsästä jotakin, joka vaikuttaa tulevaisuuden kulkuun. Siellä tapahtuu kaiken näköistä. Lukeekos täällä? Robert Kinty kävi kostamisen ja henkijäämisen äärirajoilla elokuvassa The Exterminator. Nyt hän menee vieläkin pidemmälle. Alchemist kostaja haudan takaa. Robert Kinty, The Exterminator Man is back. Muistaakseni ihan... No, tästä muuten Huutonetissä, niin tästä kansiversiossa, mulla löytyy siis tää siinä peruskansilla, missä on se maalattu Robert T. Exterminatorin kuva, mutta tää on ilmeisesti näitä jostain horror-pokkarista ripattu tää kansikuva, ja tää versio meni, mistä tää meni, menikö tää jolla 50 tai 60 Huutonetissä vähän aikaa, niin nyt sain sitten tälläkin kansituksella tämän hienon elokuvan, kyllä joo. Ei tosiaan mikään erikoinen, mutta niin kuin Robert the Exterminator Man Ginty, niin se on kyllä laadun tae aina kesällä ja talvella. Sitten tässä on siisti kansi, kuolema natseille, perkeele. Jännittävä ja hyvin tehty sota-elokuva sissien taistelusta natsien armeijaa vastaan toisessa maailmansodassa. Sissit sapotoivat henkeensä kaupalla saksalaisia. Äkki alkaa tuntua, kun nämä aina etukäteen aavistaisivat sissien liikkeet ja sissit alkavat kärsiä tappioita. Joukossa on petturi. Hänelle viritetään ans. Brad Harris, John Turner, Brigitte Skei. Eurosota-elokuvaa ja tosiaan siis vähän harvinaisempi Harleyn kasetti. Hieno kansi kyllä taas täytyy kyllä myöntää, että niinku tässä on mun mielestä niinku tosi... Style. Tämä, mä tykkään siitä, että se on koko kannen kuva. Ei mitään tekstiä muuta kuin nimi ja sitten toi iso kuva tässä. Siisti. Kuoleman nätsi. Ai, täällä oli vielä pari Nikke Soundsille. Lupin 3 ja Lain oikea käsi. Left Hand of the Law ja sitten Lupin 3, eli animaatioelokuva. Vai pitäisikö sanoa anime-elokuva? Sitten tää on japanilainen tää Lupin. Mutta näitä kumpaakaan mulla ei taidu kyllä ennestään olla, mutta siis tää oli Nikkes ja tää oli Espoon OVC Video Vision, että nääkin on sitten hallussa. Mä en tiedä, tää Lupin oli, Lupin oli muuten julkaistu siinä Castle-videon manga-sarjassa, mutta sitä mä en oo kyllä ikinä kattonut. Ehkä se nyt pitää sitten katsoa, vaikka ei noin nyt ei noi animet niin silleen oo meikäläisen kuppiteet. Mutta sitten mennään vähän ehkä harvinaisempaan osastoon, nimittäin nyt alkaa Tornemi-osasto ja nyt on oi, Firstekat on aikuisten piirroselokuva, se keltoo Firste-kissasta. Mä osaan oikeesti lukea, mä tiedän, että siinä lukee Fritz, mutta mä yritin olla hauska ja mä sanon tämän Firstekat. Fritz kissasta, joka lähtee matkaan oppiakseen tuntemaan maailmaa ja hänen kohtalonsa ja seikkailunsa amerikkalaisissa hippipiireissä. Vähän säädöllisempi hahmo, joka hulluttautuu piirrettyä filmissä. Fritz on parastamalta hulluttelija, oikeastaan ajattelee vaan yhtä asiaa, tyttöjä, todella hullukarinen ja julkea. Fritz the Cat ei säästä mitään eikä ketään. Kissahipit, porsaspoliisit, koirajuutalaiset ja varisneekerit. Ruma suustaan tavalla, joka lähettää akuankan takaisin kiviaikaan. No niin, siinä on kovaa puhetta. Ralph Bakshin ohjaama elokuva. Eli siis muistatte tämän animaattori, joka on muun muassa Taru Sormusten herrasta tehnyt sitten. Se on betakasetti, siinä se on. First the Cut. Ja harvinainen kasetti kyllä on, että ei todellakaan liikuttivu kamalan usein. Että kiitoksia jälleen kerran Tervolaan näistä niin kuin, hienoista aarteista. Semmosia oli tällä kertaa. Hienot löydöt kyllä. Vai oliko vielä yksi? Todellakin oli vielä yksi. Leikatkaa tähän supersäkki animaatio, koska nyt lähtee perkele sentä. Voittamaton Kosta ja Betamax nauhalla. Ja tämän kanavan seuraajat varmaankin muistaa Beastmasterin siitä Huutonetti-jännitysnäytelmästä, kun tämä VHS-kasetti ostettiin. Mutta nyt on sitten Betamax-kasettikin ja huom! Nyt kannattaa todellakin kanava pistää tilaukseen, nimittäin mä aion tehdä Beastmaster Special Edition. Mä käyn kaikki Beastmaster-julkaisut läpi ja niitä on monta. Mukaan lukien Vinegar Syndromen Ultra HD-julkaisu. Ja sen mä aion katsoa tässä lähiaikoina sitten, no mä en osaa luvata koska tulee, mutta sanotaan muutaman viikon sisään tulee tällä kanavalla Beastmaster Spesiaali, voittamaton kostaja. Kyllä, mä en tiedä, tässä on jopa ehkä mun mielestä hienompi kansi kuin se isokantinen VHS-juttu, mutta siitä puhutaan sitten lisää siinä Beastmaster
spetsiaalissa. Hei, siinä oli tämänkertaiset. Nyt ei taida olla mitään enää. Kiitoksia katsojat, mitä te tykkäsitte. Pistäkää kommenttia ja niin olisiko täällä joku semmonen, mikä erityisesti kiehtoi nimenomaan sinua siellä ruudun toisella puolella. Pistä mulle viestiä, pistä tykkäystä, jos tykkäsit, ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja voit myös tutustua tähän kanavan liittymistoimintoon, että jos haluat liittyä tukijäseneksi, niin sekin onnistuu. Painahan liity siitä alhaalta ja katso, mitä siellä lukee. Semmosia tällä kertaa. Ja nyt sit muistakaa myös, sunnuntaina on ystävänpäivän lähetys. Eli nyt lauantaina ei ole lähetystä, mutta sunnuntaina mulle tulee tänne pari vierasta. Rauli, Andres ja sitten Catsmats tulee ja sitten me katsellaan vähän, yhteiskatsellaan vähän leffoja. Sinäkin saat päättää, mitä katsotaan, mutta voin kertoa sen verran, että hauskaa tulee olemaan ja otetaan parit oluet siinä sitten, koska meillä on seuraavana päivänä vapaa päivä, joten meillä ei ole rajoituksia ensi sunnuntaina. Muista siis ensi sunnuntaina ja pidä nyt sitten hyvää loppupäivää siis. Toivotaan sinulle hyvää loppupäivää ja adios, bye! Ui, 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 pistas terhoistamaton, kostaaja, tällä tulella tilalla viin. Heti kaappaa! Heti kaappaa tähän! Ai, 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 ai